Täällä ollaan menossa kohti Kokkolaa. Nyt ollaan tässä Tampereen kohdalla ja tässä on vielä aika paljon matkaa. 4 tuntia plus lataustauko 1 ainakin. Sitten pitäisi mennä huomenna aamulla koukkimaan se konevikainen projektiavanti sitten kyytiin. Traileri tulee tuolla perässä. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Eli kyseessä on nyt tämä huutokaupasta ostettu konevikainen Avant 528, joka on nyt hankittu projektiksi tähän loppuvuoteen ja tavoite olisi saada se vielä kuntoon ennen vuodenvaihdetta ja mielellään vielä myytyäkin ennen vuodenvaihdetta. Että tämä on nyt tämmöinen Avant-flippaus on tässä suunnitteilla, eli huutokaupasta ostettu konevikainen ja vähän muutenkin räjähtänyt ja kärsinyt ja huonolla pidolla ollut Avanti ja pistetään se taas entistä ehompaa kuntoon ja katsotaan vaihdetaanko siihen moottori kokonaan vai mikä siinä on se vika, ainakin sen myyjän diagnoosin mukaan siellä olisi laakerin vika, niin silloin mä en sitä ala itse korjaa tai voi olla, että korjaan sen sitten myöhemmin, koska siinä menee sitten aikaa, jos joutuu koneistamaan laakerikauloja kampiakselista tai jotain muuta, niin sitten mun aikataulu ei toimi, jos mä joudun venailemaan jotain koneistamon toimitusaikoja, niin sen takia sitten mahdollisesti vaihdetaan kokonaan uusi kone. Ja onhan se myöskin sitten myyntivaltti siinä kohti, kun aletaan myymään sitä. Jos voi sanoa, että tässä on ihan 0 tuntia ajettu kone, tai no ehkä pari tuntia, ja silloin vuoden takuu, niin sillähän on tuhansia tunteja huoletonta ajoa sitten edessä. Mä ajattelin, että se voisi olla ihan semmoinen hyvä myyntivaltti myös. Tätä nopeata myyntiä ajatellen. Nyt jos olette harkinnut sellaista 528 Avantia, niin semmoinen tulee tuossa toivottavasti ennen uutta vuotta myyntiin. Hinnasta en osaa vielä sanoa, se riippuu nyt aika paljon siitä, että mitä tähän kuluu ja mitä kaikkea löytyy. Tämä on vähän tällainen kuitenkin sikasäkissä, että sen näkee sitten vasta kun se kone toimii, että mitä muuta siellä on kuin se konevika. Mutta nyt on siis suunnitelma se, että nyt ajetaan Kokkolaan, nukutaan siellä bussissa yötä. Just kävin tuossa Pirkkalan verkkokaupasta ostamassa sellaisen lämpöpeiton, koska mun lämpöpatja on mökillä ja mä en halua palella ja nyt näyttäisi, että täällä on vaan 1 aste lämmintä. Voi olla, että menee vähän pakkasellekin yöllä. Niin ajattelin etsiä jonkun 24 tunnin huoltoaseman tai joku muu. Siellä taitaa olla Prisma 24 tuntia siellä Kokkolassa. Jos jaksan ajaa sinne asti, niin sehän on hyvä pysäköintipaikka sitten se Prisma-piha. Vähän nyt sen mukaan, että paljon tässä alkaa väsyttää, että nukutaanko sitten jossain Jalasjärven kohdalla, ainakin siitä täytyy latailla. Mutta vähän tämmönen, ei nyt niin kauhean mukava reissu, mutta onhan se nyt kiva kuitenkin bussilla ajella välillä, kun aika vähän tuolla omalla autolla pääsee ajelemaan, kun on niin paljon noita koeajoautoja. No itsestähän se on kiinni paljon, kun niitä haluaa ottaa, mutta melkein joka viikkohan tässä on ollutkin joku koeajoauto, niin ihan kiva ja bussilla. Ja nyt varsinkin kun on ne uudet valot, niin oikein odotan, että päästään tonne vähän pimeämmille poluille. Niin. Joo, ja ton myyjän kanssa soittelin tuossa, että onko niillä jotain systeemiä, millä mä saan sen kyytiin. Ja heillä pitäisi olla sellainen trukki, jolla sen saa sitten nostettua kyydille, koska mullahan nyt ei ole tietenkään mitään nostovälineitä. Niin mä oon nyt vähän sen myyjän avun varassa ja toivottavasti se nyt sitten onnistuu niin kuin he on ajatellut. Ja sitten tietysti kun pääsee himaan joskus, niin millä se sitten otetaan sieltä kyydistä pois, jos kone ei toimi. Kai se pitää sitten vaan sillä toisella avantilla vetää sieltä alas ja sitten se pitäisi vielä saada jotenkin sinne talliin, niin se on myös vähän mielenkiintoinen projekti voi olla, että millä se saadaan siitä kynnyksen yli, jos pyörät ei pyöri. Eikä taas se mun avanti jaksa nostaa koko tätä toista avanttia. Voi olla vähän puljaamista, mutta
sittenhän se nähdään, miten tässä käy. Tonne nyt on kuitenkin se talli suunnilleen siivottu ja siellä on nyt aika hyvin tilaa ja mä vähän mietin, että pitäisikö vähän järjestellä. Jos mä laittaisin sen kupla ja twisin sinne toiselle puolelle rinnakkain, niin just mahtuisi, koska twisi on niin kapea. Niin sitten mulla olisi siellä aika hyvin tilaa, vaikka olisi molemmat avantitkin sisään. Ja itse asiassa nyt kun yövyn butsissa, niin voisin kokeilla myös sitä yhtä kikkaa, jonka sain yhdeltä nimeltä mainitsemattomalta henkilöltä, jolla itselläkin on bussi. Mä sain sellaisen pienen tikun, joka tungetaan tonne kuskin penkin alle sinne istuun tunnistimen väliin ja sitten pistää virrat päälle, niin sit pitäisi pysyä lämpäri päällä koko yön. Sehän olisi hirveän kiva, niin olisi lämmintä sitten, vaikka en mä usko, että on peiton kanssakaan kylmä tulee. Mutta katsotaan, miten tässä käy. Tässä on nyt monta jännittävää juttua. Miten me saadaan se Avanti-Homen kyytiin? Miten mä saan nukuttua? Tuleeko vielä jotain muita vastoinkäymisiä? Aina tuon trailerin kanssa voi tulla jotain. Se on kumminkin jo 20 vuotta vanha, niin ylikin 25 vuotta vanha. Niin siinäkin voi jotain hajota. Että pieniä haasteita on varmaan luvassa. Kohta tullaankin muuten Ylöjärvelle. Mennään varmaan tuossa Avantin ohi. Täällä ollaan Jalasjärvellä lataamassa. Mä luulen, että kyllä mä tästä vielä jatkan sinne Kokkolaan, koska ei nyt ihan hirveästi väsytä. Vähän alkoi luntakin satelemaan, että vähän tuollaista pientä lumipyryn poikasta. Kyllähän se tuolla menee tien päälläkin, kun ei tarvi, jos on joku vaikka rekka, minkä perässä ajelee, niin ei ole sitten ihan niin synkeitä. Ja sitten nuo pitkät valot, niin toi lumi tietysti heijastuu siitä aika lailla. Ei ole kauhean hyvä. Käys kattoo paljon sieltä tulee nyt juissia. Ei ollut kovin tyhjä nyt toi akku, kun mä aloin lataamaan. 150 oli toi maksimi ja vielä 130. Kyllä varmaan sinne 80 täytyy ottaa. Pääsee sinne Kokkolaan sitten tänään vielä ilman lisälatauksia. Autokin on nyt kyllä niin paskanen, että voi herra jumala sentään on kauhea kurakerros noissa vanteissa. Täytyy vähän putsata aina lamppuja välillä, kun nämä kuitenkin kuraantuu tässä. Nyt on enää 15 minuuttia eli 19 kilometriä Kokkolaa ja on ollut kyllä tosi liukas tää tie. Nyt on ihan ok tässä, mutta 50 kilsaa aikaisemmin, niin vaikka tää tiet on aika suoria ja tasaisia täällä Pohjanmaalla, niin silti yhtäkkiä auto lähti liukumaan vähän tossa. Vaikka ajoin ihan suoraan ja nopeus oli varmaan 76, niin silti lähti niin kuin nelipyörä luisuu. Ja se ei ole kauhean kiva tunne tuon peräkärryn kanssa, jos auto lähtee luistelemaan suoralla tiellä, kun on ihan peilijäässä toi, tai tuollaista mustaa jäätä vielä toi tie, niin kyllä on aika lailla kieli keskellä suuta pitänyt ajaa. Eikä ole kyllä, onneksi ei ole mitään liikennettä juurikaan. Täältä samaan suuntaan ei ole nyt mennyt varmaan 100 kilometriä ketään muuta näkynyt. Vastaan tulijoita tulee. Hiljasta ja liukasta on. Ehkä nämä mun Keski-Euroopan kitkatkaan nyt ei niinku ole ihan parhaat tollaselle mustalle jäälle. Kyllä se kuitenkin tietysti se kuskin varovaisuus on tärkeämpää. Rystyset valkoisena täällä on menty. Huomenta. Nyt on nukuttu vähän huonosti tänä yönä. Kyllä ei ollut ihan niin hyvä yö. Kesällä on täällä ollut, että sen verran jännitti, että paleltuuko ja pysyykö lämmöt päällä ja riittääkö Segwayn akku.
lämmittimelle ja eihän se oikein riittänyt, koska jostain syystä sinne 2 moduulia ei ole, kun siinä on 3 kilowattituntia akku, niin 2 lisämoduulia on niin kuin hävinnyt nyt tuossa ainakin käyttöliittymässä. Ei näy kuin 1 kilowattituntia enää. Ja sen verran mulla oli akku, kun mä illalla yöllä pistin ton lämmittimen päälle. Käytiin sitten auton lämmitin, mutta ei se jäätelötikku auttanut siellä penkin alla yhtään. Että kyllä se vaan pysyi puoli tuntia kerralla päällä. Aika monta kertaa mä sen sitten laitoin päälle. Ja sitten kun se menee viileäksi tää auto, niin kyllähän tää sitten oli aika viileä. Vaikka mulla oli nyt uusi tämmönen peitto, tällainen sähköpeitto. Tämmönen peitto. Tää on siis vastuskiertää sisällä, mutta en mä jotenkin oikein osaa käyttää. Mä kyllä tykkään enemmän siitä petarista, mikä on lämmitetty. Tää jotenkin menee aina solmuun, niin se pysyisi aina paremmin paikalla. Mutta kello on nyt 7. Kyllä mä tuossa pari tuntia nukuin tässä, tai aika montakin tässä lopussa sitten putkeen. Ihan sopivasti. Nyt vaan aamutoimet ja sitten kohti Kokkolan hankkijaa. Ei onneksi satanut luntakaan. Olisiko vähän tullut? Ei pahemmin. Täällä mun lämmitin on vielä päällä, mutta sen voisi nyt ottaa pois. Koska toi on ihan tyhjä toi. Tuo oli kyllä ihan rauhallinen yö, ettei ollut nuorisolaiset ainakaan tässä pärtsäilemässä. Kyllä niitä paljon näkyy tuolla muulla parkkipaikalla kokoontumassa, mutta tässä oli ihan hiljasta. Se tässä autoleiriytymisessä on, että täällä kun tekee jotain, vaikka pukee vaatteet, niin kaikki kestää 3 kertaa kauemmin. Etsii vaatteet ja sitten yrittää täällä ahtaa pukeet. Kaikki on vähän hitaampaa. Sama ruoanlaiton kanssakin. Tuo on haettu apsilta kaakaota ja täällä mulla on jääkaapissa on vähän eväitä, pikkuleivät täällä. Ei pikkuleivät, vaan pieni kolmioleipä. Aika viileältä näyttää tuo ilma tuolla. Siellä on ollut varmaan pakkasta ihan jonnin verran. No joo, 1 aste pakkasta. Ensimmäinen pakkasyö voi sanoa, että bussissa. Kyllä tuo lämmitys on surkea juttu, että sitä ei vielä nyt saa tähän. Toimii auton omasta akusta. Pitäisi olla V2 vähintään. Tai siis kun tuo lämmityslaite vaan toimisi vähän pidempään kuin tunnin. Täytyy varmaan hommata se appi, joka sitten huijaa vähän niin kuin kaukosäätimenä tai puhelimena. Se pistää se aina puolen tunnin välein päälle niin kauan kuin mä haluan. Koska kyllähän se jaksaa pitää sen auton lämpimänä, ei siinä ole mitään huomaa. Ja akku on kulunut näköjään 7% tässä yön aikana. Montakaan kertaa mä sen pistin päälle, mutta ei sitten jonkun verran menee. Et varmaan jos se olisi koko yön päällä ollut, niin sit se olisi mennyt se 20 pinnaa. Syödään aamupalat ja lähdetään jonottaa tuonne hankkijan portille. Ehkä mä otan vähän latauttakin vielä tässä. Kyllä se jäätelötikku sentään sen tekee, että se pitää virrat päällä, vaikka mä häivynkin tuolta autosta, että jotain hyötyä kuitenkin. Täytyy ehkä vielä tutkia jäätelötikkusääntöjä. Nyt lopetetaan lataus ja lähdetään hankkijalle. Saa nähdä mitä vaikeuksia on edessä. Jotain on ihan varmasti tulossa. On sitten mukava lähteä täydellä akulla työntää takaisin. Ja ihan mukava, että pääsee ajaa valosalla takaisin. Toivottavasti tietkin on vähän sulemmat kuin yöllä. Eli sen verran livakkaa. Ainakin täällä on portit auki.
Löydetäänköhän me se avanti täältä jostain. Nyt ehkä vähän jännittää, että millainen helmi sieltä paljastuu. Helmi ja helmi. Ei näy mitään. Missään se oikein on? On tuo tukevan näköinen trukki, että kyllä se varmasti nousee sieltä. Tuolla on joku. Tuolla se varmasti jokin. Tossa. Ja siinä on turvakaarikin. Hyvä, siinä on valot. Mä vähän tätä arvelinkin, että onkohan valot tallella. Siellä on joku toinenkin raato näköjään. Mennään vähän kattelemaan. Täällä ei kyllä nyt oikein hyvin näy, kun on niin pimeä. Eikä mä sano, että autovaloja pysyy päällä. Joo, semmonenhan se on. Kun se nyt tässä ei paljon näe. Ei kai se siitä katsomalla muutu. Kyytiin vaan ja onnea. Eiköhän se tolla nouse. Herrasmies meinasi, että trukilla se nousee. Ja en epäile, mutta mä vähän tuon valosampaa paikkaan ja mukavampi sitten siinä lastata, kun vähän näkee jotain. Ja kun onhan tää 10 pakkasta, no ilman kun se tuntikin vähän rapeille oikein. Niin, eli tää on ollut siis jossain karjatilalla. No niin, mä vähän arvelinkin, kun tuossa on tuota lantaa näkykuvissa. Se on mennyt konkurssiin, että se on sitten ollut vissiin aika huonolla huolenpidolla, että ei ollut varaa huoltaa vehkeitä. Ja sitten on käynyt näin. Kun tää on nyt niin lumessa, ettei näe, että onko nämä muut katteet ehjä. Toi näyttää nyt ainakin suht ehjälle. Täällä on vähän lommoa. Toi saadaan ehkä oikastua. Tuolla on halkea, mutta toi pitää myös uusia. Yksi käsinoja on paskana. Sille se ainakin vaikuttaa. Toi meisseli me otetaan pois. Meisseli me ei vaan tarvita. Voi olla, että tarvitaan vielä matkan varrella, mutta otetaan se kyyti. Saaks vielä kavennettua? Varmaan vähän tarvii vielä kaventaa. No. Ja vähän. Hyvä. Toistaiseksi kaikki näyttää hyvälle, siis lastauksen kannalta. Ei toi kone nyt näytä niin hyvältä. Täytyy varmaan ottaa se aika eteen vielä. Katsotaan mihin suuntaan toi. Vielä vaan. Vielä vaan. Hei, tehdään silleen, että kun sä lasket sen, niin mä katson, että mihin suuntaan toi kallistuu, että sais vähän aisapainoa. Otetaan eteenpäin, se nostaa vielä. Siinä. Vieläkin vähän. Se on aika painava se perä näköjään tossa. Siinä, kokeillaan.
Siinä on hyvä. Sitten ei muuta kuin liinat kiinni. Katto tulee perässä. Aika raikas on tää ilma. Kovin pakkanen tänä talvena. Siis meikäläiselle. No niin, nyt alkaisi olla kaikki kyydissä ja sidottuna. Se on 3 liinalla. Sitten ei muuta kuin lähdetään kotia kohti. Vähän kyllä nyt rupesi arveluttaa, että siinä voi olla vähän kaikenlaista, jos on ollut niin huonolla huolenpidolla. Niin... No mutta huomenta päivää. Huomenta. Ootko pajalla? On. Joko onko sä täällä päin jo? No mä justiin pistin Avantin kyytiin. Ai okei, no tuu käymään. No mä tuun käväseen. Mä oon ihan tässä. Moi. No. Kurkkaa vähän Jesseen. Onko sillä joulukalenterin tekeminen täällä käynnissä? Siellä jotain Teslaa just elvytetään. Kaunis aamu on tulossa kyllä. Huomenta. No niin, täällähän on tuttuja miehiä No, löytyy hyvää huomenta. naapurista. Sä oot jo herännyt aikaisin. Joo, täällä on päivä pitkälle jo. Niin. Joo, kyllä. Monelta täällä hommataan. Ei 8 me tullaan, tai 7:30 ollaan paikalla. Joo. Mä tulin kuule näyttää, että tarvitsit sä tällaista Avanttia. Tää oli kyllä tosi helmi. Kuvan kaunis oli kyllä. siinä saa pikkusen jopa niinku edellistä projektia mukaan siinä. Niin siellä on vähän lantaa mukana. Pikkusen niinku Tää oli tuoksut kuulemma ja joku kaikki. konkurssi. Aha, okei. No Meistä, niin, että kyllä. Ilmeisesti ollaan aika huonolla pidolla. Joo, kyllä. Ei ole varaa ollut huoltoihin. No niin, näitä on varmaan täällä ainakin minkkitarhoilla ollut paljon täällä päin. Niin. Okei. Minkkitarha. No täällä on niin, minkkitarhoja on alueella paljon, niitä on toki ajettu alas nyt jo useampia vuosia, että rupeaa vähenee kyllä. Aivan. Tää on minkkitarha. En mä tiedä onko, mutta Ei, voisin- mutta se voidaan nimetä. Niin voidaan nimetä, kyllä. Joo. Ei, sehän on hieno peli. Ja tää oli nyt sitten ihan polttomoottorilla. Tää on kuitenkin ihan tää. diiseli. Kuvotan diiseli. Kyllä. Tekikö ne näistä niitä retrofitteja vai oliko se niin, että vaan ne Ei. päivitti akkuja erilaisiin? Niin Se oli vaan sitten. Okei, ihan. joo. Mutta haluaisit sä tästä tehdä sellaisen sähköprojektin? Joo, pistetään sinne projektiin jonoon mulle. Siihen G-mersun Niin joo, taakse. sen ja sitten muutaman muun jälkeen. Niin Okei. se voi olla, että se menee vähän vanhaksi ennen kuin se valmistuu. Niin, se voi olla, joo. Joo, kyllä nyt täytyy sanoa, että asiakasprojekteja on niin paljon, että omat on jäänyt kaikki vähän paitsi. Mutta itse asiassa tänään alkoi G-mersu-projektia, jos yksi mies pistettiin päiväksi ainakin tekemään sitä. Aha, no mitä siinä tapahtuu? No akkukoteloa ruvetaan tekemään. Okei. Se on Eli ensi kesänä ajossa. Kyllä se on pakko olla. Joo. Kyllä se on pakko olla. Se on hyvä, se on nyt luvattu. Niin, niin. Onko sulla joulukalenterin kuvaukset? No en ole vielä tälle, no itse asiassa pikkusen tuossa vähän niin hahmottelin tälle päivälle, että mitähän sitä teki. Eli Kyllä sulla se- ei ole niinku varastossa? No ei mulla kyllä. No sanotaanko, että nyt osa on ollut semmoisia, mitä on sanotaanko, ainakin aloitettu vähän jo aikaisemmin, mutta kyllä ne kaikki on käytännössä valmistunut tähän joulukuulle kyllä. Joo. Kyllä niin relevanttia videoa on. Niin, kyllähän sulla on aika monta paikkaa sitten. No aina kyllä tuossa, tässä voi niinku valita jonkun aika joka päivä projektin. jotain mielenkiintoista tulee, mutta totta kai halutaan tehdä sisältöä, mikä sitten kiinnostaisi vähän katsojia. Niin. Nyt on tietysti vähän, saattaa olla, että teen tälle tai huomiselle päivälle vähän tähän trafikohuun liittyen pikkusen jotain omaa Okei. ajatusta. Joo. Että mitä mieltä Se on minä olen mielenkiintoista. muuta. No vähän pakkohan se nyt on pikkusen. Niin. Mä oon vähän istunut käsieni päällä tässä 3-4 päivää kyllä siltä osin, Mutta onko se kohu jo laantunut? No onhan se vähän, mutta se nyt tietysti eihän Trafi suoraan meitä nimennyt siinä, mutta tietysti vähän minusta suoraan se oli kuitenkin osoitettu. Ja Joo, kyllä. Ruotsin lehdistö nosti sitten kyllä ihan suoraan ja nosti sen pidätyskuvan kanssa. Mikä pidätyskuva? No se oli kyllä semmoinen mugshotti, mikä oli otettu sieltä. Mä oikein naurattiin, että mistä ne tuommoisen oli saanut. Traficomilla on jo poliisivaltuudet. Joo, tai se oli joku ruotsalainen lehti, Joo. joka oli laskenut sitten yksi yhteen, että tämä on varmaan tästä kaverista tämä. Niin. No, Mutta joo, semmoista se on. Sillä odotellaan. Joo, eikä se ihan, meillä on ollut Trafin kanssa palaveria ihan sanotaanko, että asiallisella linjalla minusta olivat. Joo, Ei siinä mitään, totta kai ymmärrän heidänkin kannalta. niin, kyllä. Mutta joo, vähän pitää tietysti tehdä omia ajatuksia saa ja vähän ulos kanssa. Niin. Videon muodossa ne tulee tietysti luontevasti. Niin, näin on.
Täällä on kova trafiikki. Siellä joku Tesla on menossa just Joo, paikalle. siinä taisi olla muistaakseni LDU-remonttia. Kato nyt, miten on kätevä olisi Avantilla työntää. Ois pikkusen kätevä Sellainen- kyllä Avantilla. Mä oon tuossa pihalla työnnellyt sellaisen puomin kanssa noita autoja just tässä pari iltaa, niin Joo, se ei toi näyttää ihan amatöörimä. amatööritouhulta, niin on kyllä. Ja paljon miehiä, tuohon kallista vielä. Niin on. Joo, yhdellä Ajattelee, Avantilla onnistuu. Yhden päivän palkat. Niin, nyt on- niin. Joo, se on 8 miestä, kun 10 minuuttia tekee, niin se on iso juttu. niin. On se. Näin se on. Joo, mutta se on vähän hankala. Tietysti jos on vetokoukullinen auto, niin sitähän pystyy työntämään aika nätisti, mutta Niin. näissä käsissä ei taida harvemmin on. Niin, kyllä. Mä lähden varmaan tästä ajelemaan. No niin, kyllä. Ei siinä mitään. Mukava oli nähdä ja niin odotamme innolla myös tästä tulee varmaan jotain materiaalia kanssa. Tästä tulee. Tavoite olisi saada tää niinku vuodenvaihteeseen mennessä kuntoon. Ahaa, tää on välipäivien juttu. Niin. Onko sulla osat jo hommattuna siihen? No on jo silleen kaikki kartoitettu. Okei, no niin, kyllä. No eihän se sitten ole, mutta kun tekee pois. Niin, jos ei siellä nyt jotain tosi pahaa löydy, sit No. semmoista vaikka hydraulimoottoreita rikki tai muuta, niin sehän tietysti on tämmössä huutokauppakohteessa se suola sitten. sehän se. Mut hei, ei muuta kuin mukavaa joulukalenterin rakentamista. Kiitos ja mukavaa jouluaikaa. Kös. Ei saatu nopeita kauppoja Jessen kanssa, vaikka kyllä sillä olisi selvästi on sellainen Avantin kokoinen aukko täällä pihahommissa. Eihän toi nyt on mistään kotoisin, että 8 miestä työntää autoja täällä pihalla, niin kallista touhua. Nyt sitten näyttäisi navigaattori, että 5,5 tuntia kotiin, melkein 500 kilometriä. Siihen vielä ainakin tunti lataustaukoja päälle. Tää on iltapäivä pitkällä, mutta onneksi nyt saadaan ajaa kauniissa pakkassäässä, kauniissa maisemassa. Tässä ollaan lataustauolla Seinäjoella ja kävi syömässäkin. Pikkusen vielä odotan, että saisi vielä vähän muutama 10 kilometriä, että varmasti pääsee sitten ehkä tonne Tampereen nurkille jo. Vähän tietysti nyt toi ennuste ei pidä ihan paikkansa, kun kuormaa tuli lisää, niin aikaisempi kulutus onkin nyt kasvanut. Siis tullessa oli 31 taisi olla keskikulutus ja nyt se on sitten ollut sellaista 40 tai vähän ylikin. Eli aika paljon. Tietysti pakkanen nyt vie ja ilman vastus luultavasti tuossa lisää sitten kulutusta aika paljon. Vaikka nyt onkin kyseessä tällainen cabriolet-malli, eli katto on irrallaan. Mutta tuossa justiin oli tekniikan maailmalta tullut hyvä juttu. Kokkolan kaveri Kuriin, Ismo Virta on tekniikan maailman toimittaja. Erittäin hyvä kirjoitus, vaikka otsikko antaakin just sopivasti hieman bensaa liekkeihin, niin mun mielestä oli kyllä hyvä kirjoitus. Puolustelee kyllä Jessen toimia. Eli kyseessä on nyt tämä Traficomin lausunto ja karvas lausunto, että tällaisia omia 3D-tulostettuja osilla ei saisi korjata korkeajänniteakkuja tai laittaa sinne niitä lisäsuojia sinne akun pohjaa. Tältähän me ei tulla välttymään näiltä tee-itsemiesten korjauksilta. Totta kai nyt on vähän eri asia, kuin Jesse on ammattiharjoittaja, mutta jos niin katsotaan isommassa kuvassa, niin varsinkin siellä elinkaaren loppupäässä, niin niitähän tulee niitä patenttivirityksiä sinne ihan varmasti. Ei ehkä niinkään kaikki autoliikkeet tee tai autokorjaamot ei välttämättä niitä tee, mutta sitten ihan yksityishenkilöt niitä alkaa tekemään ja silloinhan samalla lailla pilataan se auton tyyppihyväksyntä. Ja kyllä mä sen niinku ymmärrän esimerkiksi nyt jonkun korkeajännite liittimen, alkuperäisen liittimen vaihtaminen 3D-tulostettu, niin totta kai siinä materiaalissa on varmasti eroja. Se ei ole enää ihan yhtä hyvä tai voi olla toisaalta myös parempikin joiltain ominaisuuksiltaan kuin se alkuperäinen osa. Mutta sehän ei ole se ongelma, vaan se, että se on jo vuotanut tai mennyt rikki se korkeajännitekomponentti ja se on jo alkanut vuotaa sitä kosteutta sinne akun sisälle. Eli se on niin kuin huonoa suunnittelua alun perinkin. Ja nyt tässä koitetaan kuitenkin korjata niitä virheitä, joita nyt väkisinkin tulee, kun mennään tämmöiseen uuteen tekniikkaan. Mutta mun mielestä on nyt niin kuin ikävää, että hyökätään nyt tällaisen kekseliään kaverin kuin Jessen kimppuun, kun siitä pitäisi oppia
ja niin kuin saada sitä tuotetta kehittyä eteenpäin. Ymmärrän kyllä, että vakuutusyhtiöt varmasti ottaa tämmöisen asian heti silmätikuksi, jos jotain sattuisi tällaiselle autolle, joka on korjattu jollain 3D-tulostetulla osalla. Niin siinä on heti yksi syy sitten evätä niitä korvauksia. Mutta jos ajatellaan, että sitä osaa ei korvata eikä korjata ja se vuotaa edelleen sinne akkuun sitä vettä ja kosteus nousee, niin mitä siitä seuraa? No ottaako se autonvalmistaja siitä sitten vastuuta, että sinne on vuotanut vettä? Ei ota. Mutta se kyllä osaa sitten osoitella sormella korjaajaa, joka yrittää parantaa sitä akkua, että se olisi sille kuluttajalle vielä käyttökelpoinen vuosiksi. Kannattaa seurata näissä jutuissa sitä, että kuka hyötyy rahallisesti tämmöisestä uutisoinnista. Että jos nyt aletaan estämään tämmöiset korjaukset, niin sehän sataa tietysti sinne maahantuojien organisaatioiden laariin. Koska siellä on tietysti se suuri pelko, niin kuin tässä artikkelissa hyvin mainitaan, että siellä on se suuri pelko tai se realismia, että sähköautot tarvii vähemmän huoltoa jatkossa ja se on sitten pois marmoritiskeiltä se. Eli siellä on alkanut varmaan jo vähän puntti tutista ja nyt sitten peliliike on se, että hyökätään tällaisten pienempien toimijoiden kimppuun, koska itse ollaan tehty huonoja tuotteita, niin mun mielestä tämä on niinku jotenkin aika tekopyhää meininkiä. Että varmaan kaikki on nähnyt YouTubessa kaikenlaisia sellaisia hyvin primitiivisiä korjausvideoita jostain Intiasta, missä tehdään vaikka öljynsuodattimia suunnilleen polven päällä, korjataan jotain rekan moottoreita jossain sellaisessa nyrkkipajassa. Ja ne kaverit on todella niin kuin kekseliäitä. No nyt meillä olisi Suomessa täällä vähän tämmöistä kekseliäisyyttä Kokkolan suunnalla, niin sitten heti aletaan ampumaan niin kuin alas näitä, että tällaista ei saa tehdä, että pitää vaan vaihtaa uusia akkuja. Mä oon ainakin sitä mieltä, että Kokkolan autohuolto tekee todella hyvää työtä meidän kuluttajien kannalta. Siinä tullaan säästämään niin kuin 10 tonneja pahimmillaan, jos tuommoinen akku hajoaa ja sitten se pystytäänkin korjaamaan, vaikka se on nyt sitten 3D-tulostettu osa. Mutta jos se toinen vaihtoehto on se, että ei ole varaa korjata ja se vuotaa edelleen, niin silloin se sataa paskana sinne maahantuojan laariin. Oikeastaan se Kokkolan autohuolto, niin kun se korjaa teidän maahantuojien virheitä, niin voisitte olla kiitollisia siitä. Tai sitten ainakin ottaa oppia ja viedä sitä asiaa sinne valmistajan suuntaan, että näitä asioita tehtäisiin sitten jatkossa eri lailla. Ja sikäli syytä tiedän, että aina kun tehdään jotain uutta, niin aina tulee ongelmia, koska kukaan ei tehnyt sitä aikaisemmin. Ja ei osata kaikkia näitä uusia ongelmia sitten nähdä etukäteen. Et varmasti 100 vuoden päästä sähköautot on todella hyviä ja luotettavia. Niin kuin polttomoottoriautot on kaikessa monimutkaisuudessaankin nyt tosi luotettavia. Niillä pystytään ajamaan jo satoja tuhansia kilometrejä ilman suurempia korjauksia, kun ottaa huomioon, miten monimutkaisia ne on. Et toisaalta niin kun ne on aika simpeleitä juttuja, minkä kanssa tässä nyt sähköautot painii. Et suurin ongelma on se, että akut vuotaa sisälleen nestettä, tiivistykset ei pidä. Tai sitten materiaalit on valittu niin, että ne ei kestä iskuja pohjaa. Mun mielestä se pohjalevyjuttu on niin kuin jotenkin aivan käsittämätön, että mitä siinä nähdään riskinä, että sinne lisätään joku lisäsuoja sinne akun alle. Varmasti on valmistaja tehnyt paljon testejä sille omalle akkukotelolleen. Monenlaisia iskutestejä varmaan joudutaan sille tekemään pohjan suunnastakin. Mutta kun se kuluttaja joutuu sitten kuitenkin lopulta maksaa sen korjauksen, niin miksei se saisi suojata sitä omaa omaisuuttaan? Kyllä polttomoottoriautoihinkin on saanut laittaa pohjapanssareita. Ja tässä artikkelissa mainitaan hyvä esimerkki tällaisesta viimasuojasta syylärin eteen talvikeleissä. Nytkin kun on pakkasta, niin varmaan moni on laittanut sinne vähän pahvia tai ei ole välttämättä ihan niin kuin sertifioituja pahvilaatikoita, mistä on leikattu niitä viimasuojia siihen syylärin eteen. Et vähän on kyllä sellaista tekopyhäilyä ja ehkä vähän voisi melkein sanoa, että joidenkin merkkien osalta tuntuu vähän sellaiselta melkein kostolta, että Kokkolan autohuolto on esittänyt
monen merkin osalta vikoja, joita tietysti maahantuojat ei haluaisi julkisesti kerrottavan tai huonoa suunnittelua. Et vähän on semmoinen, mun mielestä nyt pitäisi vähän muuttaa asennetta ja koittaa yhdessä edistää näitä asioita eikä alkaa täällä syyttelee toisia. Ja mun mielestä Jesse on tehnyt sen aika neutraalisti. Hän on näyttänyt sen asian, mitä hän näkee päivittäin siellä heidän korjaamolla. Ja aika paljonhan ne asiat siellä toistuu. Niin nyt sitten maahantuojat alkaa usuttamaan Traficomia sitten tähän suuntaan, niin ei ainakaan mun arvostusta nosta yhtään tämmöinen toiminta. Eikä mikään estäisi maahantuojaa myöskään korjaamasta näitä oman tuotteensa vikoja jollain osilla, joita vaan vaihdetaan, ettei koko akkupakettia tarvitsisi aina vaihtaa. Se on niin kuin mun mielestä todella turhauttavaa, että joku automerkki tekee tuotteen, jossa on vika, jonka ainut korjausvaihtoehto on 10 000 komponentin vaihto, kun siitä voisi selvitä 5 euron osallakin. Mutta he ei sitä tee. Ja sitten kun joku muu tekee, niin sitten siitä vedetään tyyppihyväksyntäkortti esille. Ja mulle on kyllä siis tyyppihyväksynnät tuttuja, ei nyt automaailmasta, mutta päivätyöstä, että jonkun verran on joutunut näitä hyväksyntäjuttuja itsekin tekemään. Monenlaista hyväksyntää on haettu, että sikäli kyllä ymmärrän, että ne on tärkeitä juttuja, mutta se korjausmenetelmä pitäisi tulla kuitenkin sieltä maahantuojalta järkevällä tavalla, että mun mielestä tähän pitäisi taas kuluttajasuoja alkaa pikkuhiljaa puuttumaan, että ei voi olla näin, että muutaman vuoden ikäisissä autoissa akut vuotaa vettä sisälle jostain liittimistä. No niin, nyt on akku latautunut ja sydäntä on avattu, niin eiköhän jatketa matkaa. Matka on mennyt kyllä nyt epäilyttävän hyvin, että nyt tässä on joku koira haudattuna. Ehkä se joku suuri vastoinkäyminen on vielä edessä, vaikka mä on kyllä vähän kävin kokeilemaan noita vanteitakin, noita siis peräkärryn jarruja. Et nekään ei nyt tunnu laahaavan mikään jarru, ettei kuumene jarrutkaan. Että tää jotenkin menee nyt liian hyvin. Ehkä ne sitten tulee siellä kotona, kun aletaan purkaa kuormaa, niin siellä varmaan sitten jotain vastusta on. Ja viimeistään sitten, kun aletaan purkaa sitä tutkin vikoja, niin varmasti on joku ruosteinen mutteri, joka sitten katkee tai ei meinaa millään lähteä auki, koska jokaiseen projektiin on hautautunut ja aina joku sellainen ruosteinen jumimutteri tai pultti tai joku muu sellainen mitätön osa, joka on niin jumissa, että se viivästyttää projektia sitten merkittävästi. Yleensä nämä olisi ihan kivoja nämä kaikki tällaiset entisöinti- ja korjausprojektit, jos kaikki mutterit aukeisi niin ja pultit ja ruuvit ihan suosiolla, mutta jossain aina vaan niin se jumipultti. Ja ainahan niin kuin hyvässä tarinassa niin olisi hyvä, että olisi joku tällainen vastoinkäyminen. Ja moni varmaan ajattelee, että niitä vastoinkäymisiä sitten aina rakennetaan tai tehdään väkisin sinne, mutta onneksi tämä elämä on kuitenkin sen verran haasteellista, että ei ole kyllä tarvinnut niitä väkisin tehdä niitä vastoinkäymisiä. Että kyllä ne aina sieltä jostain kohti sitten tulee se joku vastoinkäyminen, minkä kanssa joutuu painimaan. Toistaiseksi ei ole vielä tullut sitä vastaan, että katsotaan missä kohti se tulee. Ihan hyvä, että tämä meni nyt turvallisesti. Nyt on jo tiekin ihan kuiva ja kuiva asfalttia, ei ole yhtään jäätä täällä enää. Aletaan lähestyä. Mitähän me nyt aletaan lähestyä? Onko tämä Ikaalista? Joo, nyt ollaan Ikaalisissa, niin täällä on taas jo ihan kesäiset tunnelmat. Talvi jäi taakse. Mä oon vähän yllättynyt, että miten paljon nuo Avant-videot on saanut katseluja ja kiinnostusta, että mikä siinä on se juttu, mikä teitäkin kiinnostaa ja tietysti muakin, mutta ainakin omalta osaltaan niin tässä on jotain sellaista paluuta vähän sinne lapsuuteen ja hiekkalaatikolle. Muistan, että mullakin oli sellaisia pienoismallitraktoreita
Mä muistan mikä se merkki oli. Se oli varmaan joku teistä muistaa mikä se brändi oli, mutta ne oli tosi tarkkoja ne mallit ja sitten siihen traktoriin sai kaikki työkoneet ostettua. Mulla oli varmaan joku kyntöaura ja olisiko ollut joku peräkärry ja varmaan joku sellainen, se oli kans ihan kiva sellainen pieni tykki, jolla pystyy ampumaan tulitikkuja. Kaikki tällaisia lisälaitteita siihen sai ihan niin kuin oikeeseenkin traktoriin. Se oli hirveän mielenkiintoinen ja muistan kyllä, että omatkin pojat on niitä mielellään keräili, että meillä on varmaan vieläkin yksi sellainen laatikollinen täynnä niitä pikkutraktoreita, näitä työkoneita. Et siinä on joku semmoinen alkukantainen juttu, joka miehiä kiinnostaa. Et varmaan se on monelle miehelle tollanen niinku unelmakin, tommonen Avanti. Kyllähän siinä yllättävän paljon on pystynyt tekemään. Mukava apulainen monessa hommassa. Mut käy hei kommentoimassa, jos sulla on joku kulma tähän, minkä takia Avantit on niin kiinnostavia. Mitä yleensä tollaiset koneet, pienkoneet. Moottori on alkanut vinkumaan. Takamoottori vai etumoottori? Ei ole kyllä ainakaan nyt joutunut kovin koville tässä vetämisessä, että kyllä on niin pintakaasulla menty. Mut kulutus on ollut ihan rapsakkaa 41 kilowattituntia sataselle. Kyllä sitä menee. No niin, ja aletaan olla Vantaalla. Enää ei ole kuin muutama kilometri perille, että matka meni nyt yllättävän kivuttomasti ja hyvin. Et 3 latausta oli tuossa paluumatkalla ton isomman kulutuksen vuoksi. Nyt oli 39,3 sitten toi paluumatkan kulutus. Eli olisiko se ollut semmoisen 8-9 kilowattituntia enemmän. Sitten vaan huomenna aletaan purkaa kuormaa ja on vielä vähän vastusta, että millä me saadaan se sinne talliin. Se on vähän jännä juttu. Että ei ole kyllä ihan vielä selvillä, että rullaako ehkä jommat kummat pyörät. Onko käsijarru päällä. Pitää muuten laittaakin lataukseen toi akku, että päästään kokeilemaan. Lähtisikö se kuitenkin käyntiin? Tuo on tää aika pitkä siivu vetää 500 kilsaa suuntaansa. Heität ihan niin kuin joka viikko tai joka kuukausi viitti ajaa. Se oli sellainen 150 kilometriä nyt tää tolppaväli sitten tässä lopussa. Et se eka väli on vähän pidempi, se voi olla melkein 200 tällä kulutuksella, mutta sitten sen jälkeen vähän lyhenee. Katsotaan miten huomenna purkuhommat sujuu. Nyt pannaan auton lataukseen. No niin, nyt on yön yli nukuttu ja vissiin saatu silmätulehduskin, mistä on tullut, mutta mä laitoin tuossa illalla laitoin ton akun lataukseen. Mä ajattelin, että sitähän voisi sitten kokeilla, että saa sen ladattua ja se onkin nyt latautunut. Näyttää laturi vihreätä. Eli joudun sitten avaamaan ton toisen katteen tuolta, että pääsin akkuun käsiksi, mutta täältähän alkaa paljastumaan näitä karmeuksia. Kattokaas nyt tätä. Tää on ihan täynnä paskaa. Siis tollaista olkea. Miten tää voi olla näin täynnä? Tää on ihan täynnä tää koko... Siis tää koko konetila on ihan täynnä paskaa. Tuollakin. Hyvä kun pääsee hihnapyöräpyyn. Ei ihme jos tuollakin. Toi on ihan täynnä toi etukotelo. Miten helvetissä sinne on paskaa? On kyllä ollut aika heikolla. Varmaan myös jännittävä katsoa, että millainen tää ilmanputsari olisi, jos näin hyvä huolenpidon on ollut, niin onkohan täällä ollenkaan. On siellä sentään filtteri paikallaan, mutta ei varmaan ihan hirveän hyvin käy, jos on aika musta. No, hyvä, että on kuitenkin paikallaan. Mä ajattelin, että vois pestä vähän tänään, mutta tästä taisi tullakin aikamoiset paskan luontitalkoot ja nyt kun on vielä 6 pakkasta, niin voi olla, että se ihan helpolla lähde sieltä liikkeelle. Että katsotaan mitä sille voi tehdä. Vai uskaltaisiko sitä yrittää käyntiin. Niin tässä oli vielä tämmönenkin juttu, että avain on mennyt katki. Onkohan se tynkä tuolla virtalukossa?
Että ei tätä nyt ihan hirveästi käynnistellä ennen kuin tuo virtalukko on saatu toimimaan. Vähän kyllä ihmetyttää se myyjän lausunto siitä, että saattaa olla laakerivika, jos tämä on noin surkeassa kunnossa. Niin no, katsotaan. Mutta nyt itse asiassa pistetään tämä video purkkiin tältä osin, koska tästä alkaa nyt sitten tämä korjaushommat ja näyttäisi sille, että lämpötilat vähän nousee plussan puolelle tuossa parin päivän sisään tai itse asiassa huomenna, niin päästään sitten viimeistään putsailemaan ja ehkä siirtää tonne sisälle. Kun mä kyllä haluaisin kaikkea paskaa viedä tonne talliin. Et ajattelin kyllä putsata sen täällä pihalla, mutta katsotaan nyt miten tässä käy. Se on kyllä ihan järkyttävää. Miten se on saatu noin täyteen, ihan kuin sitä olisi lapioitu siinä. Mutta käy kommentoimassa, miltä tää mun uusi helmi nyt näyttää. Onko tässä mitään toivoa vai tuhoon tuomittu yritys. Ja käy kommentoimassa ja tykkäämässä. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käypäs tilaamassa kanavaa ja palataan sitten seuraavalla Avant-korjausvideolla. Voi olla, tulee vähän sähköauton videot välissä. Kiitos kun katsoit. Bye. Mä tiesin, että tästä tulee varmasti kaikenlaisia haasteita, mutta mä en ikinä olisi uskonut tällaista ongelmaa. No niin, sainko halvalla? Nähdään, oliko se nyt jo viimeinen vai? Kyllähän tää nyt vähän vetää mielen matalaksi. Kyllä mä niinku tiesin, että jotain tulee. En mä niinku tällaista odottanut. Tää biohazardi pysyy nyt ulkona kyllä.